Saammeko esitellä jokaisen kunnan työntekijän unelmien työkalu? Uusi hieno keltainen kaivinkone Kolibri. Kaiva naapurista takapihalle hieno kuoppa. Levitä kissan paskaa. Kairaa kesällä pellolle hieno reikä. Ole jokaisen työmaan kruunaamaton kuningatar. Viiletä koneella kuulisti ympäriinsä transuksi pukeutuneena. Yeah, baby. Onko se pyörätuoli, lastenrattaat, ripulikiikku vai isoisän vanha savukone? Ei, se on Kolibri, laite, jolla et saa yhtään mitään aikaiseksi. Onko isoisälläsi alkoholiongelma? Hyvä, tätä laitetta ei voi operoida selvinpäin. Käännät tuolta, painat tästä, vedät tuolta, ihan sama. Ei siitä kuitenkaan yhtään mitään tule. Hidas kaivaminen tylsää? Ei hätää. Kolibrilla tirkistelet naapuriasi aidan yli samalla. Voidaanko jo lopettaa mainoksen kuvaaminen? Ei tästä tuu mitään. Pingokin alkaa 7 ja vaippa täytyy vielä vaihtaa. Suu kiinni, isoisä. Nyt aletaan levittää kissan paskaa. Usko tai älä, tätä videokuvaa on nopeutettu. Kolibri. Nyt riittää täällä paskalla kaivaminen. Mä lähden ryyppää. Taksi, tuo sä mulla kaljo. Höpö isoisä, sulla mitään rahaa oo. Nyt vatkain kiinni ja aletaan kairaan. Mä oon aina halunnut tollasta litrasta Opel Sorsa dieselautomaattia. Höpö isoisä, Kolibria sä oot aina halunnut. Letkut irti, vetskari auki, isoisä, skarppaas nyt. Tosi hieno. Vuonna 9 valmistettu moottori, Sierran penkki, tässä laitteessa on kaikki. Kolibri. Onks Tuukka hyvin? Osu vanha vesijohto, tää on sun vika. Mistä vivusta sä pyörimään oikeeseen suuntaan? Tästä, ei kun tosta, ei kun tästä, ei tosta. Paska! Se pyörii! Yes! Joo isoisä, hienon reijän kaivoit. Rauhoitu nyt vähän. Täällä on myyrä!
Kuole, nilkki! Kuole! Kuole! Jos mummis kysyy, sinä ajoit kaivuria kasvimaalla.